Ei vittu ne. Joo, asetus kakkonen. Nyt täällä blogia, jatketaan vähän sitä blogia. Tää otetaan nyt uusi otta, että paljon tässä näin, mutta jatketaan. Eli me nyt me terve, joo, lähti mä aletaan sitä katsomaan tänne, että tänne kuuluu patteri avaamaan. Ja taas tää ruukkarit. No mä oon siis tapparinen. Ehkä vähän siinä. Olisiko pienempää? Ei toivottavasti, ei se täytyy olla sitten. Katsomaan, mitä tänne kuuluu. Näettekö tätä, kun mä luupailen tätä ettei. Mutta ei se mitään. Kohta näin. Laitetaan näin. Näettekö. Oi, poistaa kautta. Ettei sieltä. Tarvitaanko. Taas tämä. Laitetaanko tuohon. On toi. Pohon on keskellä ja vasemmalla on toi mies. Taiver on vasemmalla. Pohon on keskellä ja on. Let takkaan. Kolme pelistä. Ette muuten nostaa auttaa. Kuvauksia rekoittaa sun puolesta. Täytyy ostaa tämmöset patterit. Miten patterit tähän menee? Tähän menee patteri, tämmönen tynnyri. Mä kutsun tätä tynnyripatteriksi. Valtteko täällä? Tällainen. Niin mä kutsun sitä itse tynnyripatteriksi. Mä kutsun sitä yleensä tynnyripatteriksi. Tynnyripatteriksi mä kutsun sitä yleensä. Siis koska siihen tulee siitä, että tämä näyttää ihan tynnyrillä. Melkein sen kokoinen kuin joku pieni tynnyri. Pienet noin. Ihan tynnyri, tynnyriltä näyttää. Tynnyri. Mutta oikeastihan tämä on superlakerkoistuminen kuin LR. LR14C. Elikkä L. Eli tämmöinen kuin LR. 1-4C on oikeasti tää. Käytetään 1-4 patteri näissä ja loput voidaan laittaa tonne. Tonnekin missä on vielä. Mut säilytetään tota ne. Koska tuota noin niin. Minä lopetan tää vielä sit tuohon. Mutta olkoon nyt hetki vaikka vuorossa. Mutta näin, niin säilytään ne siinä nimittäin tuota, ne on tosiaan sellainen, että ne on nimittäin
Nimittäin tuota noin niin... Nimittäin siitä me nähdään, että se patteri johonkin tai katotaas apuruukalla, odotetaan tsiikan tästä, katotaas. Mä katon tästä nopeesti, niin katotaas apuruukalla, katotaan tästä niinku. Tästä näin, mutta tästä näin. Tosaano on kannettavaa. Ja tosiaan kyllä kannattaisi näyttää. Välillä se mulla riippuu vähän niin minulla ehkä, mitä mä teen. Että onko sitten vain kannettavan näytössä. Siis sillä että silloin kun mä katson telkkaria ja käytäkonetta, niin mulla on sellainen vain kannettavan näytössä telkkaria. Tosana ja auki, mutta silloin kun mä taas puolestaan tota noin, niin käytän, katon, käytän, pelaa jotain peliä, niin mulla olisi laajennettu ja tos menee sitten niin kuin musiikitutpilla isossa näytössä peliä näin. Mä sitten nyt ETS-sää pelattaessa niin vain toi isompi näyttö, koska ETN sisäisesti niin rakassa oikeesti on. Ja linnussa ja rakassa kaikissa näissä oikeesti on. Niin se on sinun. Radio yhdessä. Ja niin vaan, että kamera on radio. Ja on niin laittanut. Ja sitten tää... Näin. Sitten tässä kun on radiolähetys meillä, niin se on laajennettuna niin, että se lähetys on se, joka lähettää sitä lähetystä eteenpäin, niin se on tässä kannettavassa taustalla ja sitten siinä on Spotify ja ynnä muut, mitä mä luetan tällä Spotify. Ja sitten tässä niin kuin isossa näytössä on sitten se radio studio software, eli mä käytän itse sellaista kuin Radio Boss, missä niinku on se automaattinen mainokset tulee niinku tunnin välein myös lähetyksenkin aikana, koska siis jäädä radio, niin ne on kuullut se kuitenkin näin. Paitsi tietenkin riippuu, jos on alle tunnin lähetys, niin sit siinä ei... Tänä sit mun spesiaalilähetyksi ei oo sieltä, mutta tota, vaikka se perinteislähetyksessä on mainoskatkot. Spesiaalimmissa lähetyksissä ei ole mainoskatkoja, mutta tämmöisissä perinteisimmissä lähetyksissä niin on ne perinteisesti mainoskatkoja. Ja sitten tota niin... Näin. Mut kuitenkin, ja sitten näin, miten se on siinä. Ja näin poispäin. Mutta... Katsotaas porukalla nyt tän jo. Pyrkälä katsomme nyt tässä perkeleeseen. No ei katsota perkelettä, kun katsomme. Patteri. Rappua sinne syntymään rappua. Seljeen syntymään rappua, jolla on pystytään. Varsinkin kun minulla yhden kaapissa mehe peitymässä, niin ai että se on niin kuin... Taivaallista suusa tulevaa!
Ta-da-di-da-di-da-pri-pa-pi-pa-pi-pa-di-da-da-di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 
Ja sitten tosta mennään vilkoita tälleen. Mä tosiaan menin niitä kaksi. Sitten toi, niin kolme tollasta. Kolme tollasta batteria. Kolme Energizerit toist niinku, Energy Plus on kyllä aika hyvä. Ja vartakin on hyvä. Varta, missäs varta? Sielläpä onpi varta. Varta vasten, tulet sinäkin. Kohta katsomaan videota ja nautit sinäkin. Varta vasten, tarvitsen vartaa kun virtaa. Niin se kestää pitkään, siis varta vasten vartaa. Ja varta vasten, tulet kohta sinäkin. Varta vasten, katsomaan videota sinäkin. Ja varta vasten, tulet sinä katsomaan. Ja tykkäät sinäkin. Ja varta vasten, varta niin se virta pitkää on. Siksi varta vasten, batteri varta on. Ei. Mikä tänä on? No niin, jumalista mitä sanoinkaan. Verkko virtaa. Ei älä verkko virtaa. Sitä virtaa. Mutta aurinko. No joskus ehkä silloin tälleen, mutta hulppeita virtamääriä tarvittaessa. Verkko virtaa, sitä virtaa. Mitäs mä sanoinkaan? Tai mitäs me sanottiinko? Kitteriidi. Voi vittu, nyt varoitetaan. Mikä tän hinta on? 4,99, ja onko Glass Wilsonissa näitä? Glass Wilsonissa on niitä Glassia, mutta Lahtiassa katsotaan. Lahti. Karisma on niitä siellä jäljellä. On niitä pattereita siellä jäljellä. On siellä pattereita jäljellä. Elikkä kaksi tulee yhdessä paketista näitä pattereita. Näitä tynrypattereita. Ja näitä virallinen. Virallisestihan nää on LR14C, eli siis LR14C batteri. Mutta koska nämä muistuttaa pienoismallia tynnyristä tehtyä pienoismallia, niin mä kutsun näitä itse tynnyripattereiksi. Tynnyripatteri, putter, patteri, putter, cap. Pattarakka, tynnyri pattarakka, ketään. Varta vasten, koska long life power. Varta vasten, koska long life power. Siksi varta vasten, vartaa. Varta vasten, koska long life power, varta vasten. Koska long life power, varta vasten,
koska mä oon night power, varta vasten varta. Varta. Sparta! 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 No nyt on kuulkaa tiilien tiili. Varta Industrial Pro CLR14. Paristoja 20 kappaletta. 34,90 €. Ei oo hinnalla pilattu. Mikä nää on? Miks tää on halvi kuin tää? Miks? Mitä eroa näillä mukaan on? Sano määrä. Ja nyt mä en ymmärrä. Kun tässä on longa... Ei kun ei oo, tää ei kyllä oo anteeksi pyörä. Tää on tää eri, tää on se, tää on eri. Eri ei, kun tää on eri. Nyt tässä on tää, mitä me haetaan oikeesti tää. Varta Long Life Power. Varta Long Life Power C kautta LR14. Paristot 20 kappaletta. 29,90 €. Katsotaan kumpi tulee halvemmaksi. Pidetään niitä kolme. Niin lasketaan, kysytään. Heiseri, paljonko on 4,99 × 2? Se on 9,98. 9,98 €. Eli 998. Ja sitten me siitä on 998. Lasketaan täältä. 9,8 No on se kuitenkin. On se kuitenkin ton verran. No joo. No joo, no joo, on sen kuitenkin ton verran hinnan evaa kuitenkin. Mutta nyt laitetaan siksi aikaa tää ruuvi takas tähän. Siksi aikaa tämä ruuvi takaisin tähän. Jotta se ei häviä, laitetaan siksi aikaa tää ruuvi takas. Perkeleen mihin se nyt lähti. No siinä. Hyhyh. Mä jo ajattelin. No mikä tässä teille? Nyt varovasti yksi näitä sieltä. Ruuvi lähtee täältä. Sitten tuo täällä kyllä. Pertti löytyy täältä tästä. No niin, nyt koitetaan tätä. Sitten pyöritetään tätä. Se on siinä, ei mitkä on henkilö. Jos se on siinä. Se on siinä. Jatketaan tästä. Sitten huomenna, kun mä käyn huomenna patterit kuttelen. Siitä sitten otan. Sinne.
Mene ihan se. Nyt on oikein. Ja se ei kuulu sen kuin sen. Sitten jää sitten. Sen menee syy. Mutta näin. Mutta jatketaan huomenna lisää, joten nähdään huomenna. Jatketaan lisää, tätä jatketaan, niin meillä on nää batterit tästä hankkeliin, käytin hankin tänään hankin batterit sitten. Eilen tapoin sen, niin hankin nää batterit vielä ja jatketaan tästä nyt sitten. Käynnistän ton koneesta jälkeen, mutta nyt me jatketaan. Ja nyt otetaan tämä. Onko nää saman kokoisia pakottaneita? Eikö nää ole saman kokoisia? LR14, eikö tää ole sama? On se saman kokonainen patteri. Ihan identtinen patteri saman. Laitetaan tästä mun patteri. Tästä täältä. Laitetaan työkalupakista. Tää pieni ristipöö on se pieni sinne. Tuo. Ensiksi me avataan täältä luukkua. Onko nyt tämä, että päästään, että me painaa, että se kiertyy, se pääkin kiertyy siellä, niin tämä voi samaan aikaan painaa ja kääntää, niin tämä kun avautuu tänne ruuvi täältä. Näettehän te. Kyllähän työ näette. Niin tähän menee 3 plus on tuolla, kun niin päin päin. Plus menee tonne päin, eli plus tonne päin ja tuossa plus on ikkä. Tää niinku
otetaan tää ruuvi taas kiinni. Tää mennään. Käyttökunnossa. Näin se takka on käyttökunnossa, kuulkaas näin. Joo. Kestus. 8 minuuttia on kuvannut. Joo. Tuosta näkyy. 8 minuuttia on kuvannut. Näin se näkyy. Tiiriiriiiii. Näin. Mutta joo. Se on siinä. Tosissaan sitten syön tässä kohta ruokaakin syön tässä ja tällainen. Kalapihviä siinä on ja perunaa ja kaalia ja pikkelsä ja sitten Snellmanin natriumisaineettomia nakkeja. Natrium lisäaineettomia nakkeja. Kalapihvi sekin lisäaineita on kasperunaa. Mikä tää on pitkälti ja sitä tää on kaaja. Kiru, laita selle tänne tähän. Noin. Mm.
on tällainen visio. Näin. Näinpä näin. Mutta se oli sellaista. Nähdään ensi videossa, mitä sitten onkaan, mutta tää oli tällainen vlogi tällä kertaa.